Tällä videolla mä näytän, miten luot Copilot-agentin ja ylipäätänsä vähän avaan tuota terminologiaa, että mitä tämä agentti niin kuin käytännössä tarkoittaa. Siitä nimestähän mun mielestä kauhean hyvin voi päätellä niin kuin yhtään mitään. Niin lähdetään taklaamaan tämmöisiä asioita tällä videolla. Yritän pitää 10 minuutissa tämän max-pituuden. Katsotaan perusideologia, miten tämä niin kuin käytännössä onnistuu, ja sitten kurkataan vielä lyhyesti tuonne Copilot Studion puolelle, mitä siellä näkyy ja mitä siellä pystyy tekemään. Eli kun on hankittu nämä Microsoft 365 Copilot-lisenssit käyttöön, niin pystytään luomaan tämmöisiä agentteja. Eli täällä löytyy oikeassa sivupalkissa tämmöinen luo agenttipainike tässä Copilot-chatissa. Ja mikä tämän ideologia on, niin tämä nyt löytyy jonkun verran tämmöisiä mallejakin, varsinkin kun olin tuossa verkkovälilehdellä tätä luontiprosessia tekemässä. Täällä on ideavalmentajaa, kehotevalmentajaa, kirjoitusvalmentajaa, tämmöistä ehkä yksilökeskeisiä hyötyjä. Mutta tämä samanlainen luontikokemus on tuolla, jos mietitään sitten työkontekstissa tätä agentin luomista. Eli mä voisin kirjoittaa tähän ohjeet, mitä sen agentin pitää tehdä. Täällä on tämmöinen määritä välilehti. Mä otan täältä vaan malliksi vaikka tämän kehotevalmentajan. Eli mä voin antaa sille agentille nimen. Tässä tapauksessa on kehotevalmentaja. Sitten antaa kuvauksen, mikä sen ideologia on. Niin kehotevalmentaja luo tehokkaita ja tekoälykäytäntöjä noudattavia Copilot-kehotteita. Eli se auttaa siinä kirjoitustyössä, että miten mä voisin vaikka luoda tämmöisiä hyviä ja kattavia kysymyksiä sitten tekoälyavustajille. Niin katsotaan vaan tämä käyttöliittymän ideologia, miten tämä agenttien määrittäminen toimii. Annetaan ohjeet. Täällä nyt on tuossa mallissa vähän tämmöisiä turhia merkkejä. Tuolla lukee, että 8000 merkkiä on tuo ohjeiden rajoite tällä hetkellä, mutta idea on, että mikä sen tarkoitus on, eli autetaan luomaan ja kehittämään Copilot-kehotteita tarjoamalla palautetta ja opastusta. Sitten tavoitteet, ymmärrä pyyntö, eli annetaan ihan konkreettisesti ohjeita, vähän perehdytettäisiin uutta työntekijää, niin samalla tavalla me annetaan kertaluontoisesti tämmöiselle agentille ne ohjeet tänne. Täällä lukee että tunnista, tarvitseeko käyttäjä apua kehotteen luomisessa. Täällä nyt on sitten kaikkia vaatimuksia, tavoite, konteksti, lähde, odotukset, analysoi kehote, vaatimusten mukaisuus, korjaa esimerkkejä, yleisiä ohjeita. Eli monesti kun me käytetään tekoälyä ja varsinkin tämmöisessä arkikäytössä, me saatetaan jopa huomata, että tietyt vastaukset ei tule ehkä odotetulla tavalla, niin niitäkin voidaan parantaa niitä lopputuloksia, kun annetaan sille yleisiä ohjeita, vaikka että älä kysy käyttäjältä liikaa kysymyksiä kerralla, kysy selventäviä kysymyksiä, jatkokysymyksiä, ota huomioon erilaisia ohjeistuksia, anna vinkkejä, ole kannustava. Eli sä voit antaa ihan spesifit ohjeet. Ja jos sulla on joku tietynlainen avustaja mielessä, se voi olla vaikka jonkun tietyn tyylisten raporttien luomiseen tai just sulla on joku spesifi tarve siellä, niin sä voit siihenkin hyödyntää tavallaan, että mä haluaisin luoda tämmöisen tekoälyagentin ja tämmöiseen käyttötarkoitukseen, niin voitko auttaa mua kirjoittamaan nämä ohjeet. Eli näitä ohjeita ei ole pakko kirjoittaa täysin itse, vaan siinäkin voi hyödyntää tekoälyä. Mutta sitten kun ohjeet annettu tuonne, eli toimintaohjeet, vähän perehdyttäisi uutta työntekijää, niin sitten täällä on tiedot. Niin täältä pystyy nyt sitten selaamaan sieltä organisaation lähteistä muun muassa tätä kansioita tiedosta, ja tuolla lukee muun muassa SharePointin URLi, eli tämmöistä nettiosoitetta. Sitten täällä on verkkohaku, eli onko käytössä verkkohaku. Täällä on tämmöinen, että agentti käyttää sivustoja, jotka lisää tietolähteeksi, niin on mahdollista hyödyntää myös osaan sitä verkkohakua. Ehkä tyypillisimpiä organisaatiotason tämmöisiä agentteja, varsinkin alkuvaiheessa rakennellaan, niin vaikka tämmöinen HR-avusteiset agentit, että se hakee vaikka Intrassa esimerkiksi
niin kuin erilaisia sivustoja, missä on niin kuin HR-ohjeita, niin tämmöinen niin kuin spesifi HR-assistenttityylinen agentti sit auttaa vaikka koko organisaation henkilöstöä löytämään relevanttia HR-tietoa, koska sillä on rajattu ne tietolähteet ja sitten ehkä annettu vähän ohjeistusta, että minkä tyylisesti se niin kuin avustaa ja auttaa siellä, niin tänne kun sitten kirjoittaa niitä kysymyksiä, tämä on siis spesifi agentti, tämän nimi voisi ollakin just joku HR-avustaja, niin tässä sitten nähdään, että se on niin kuin, tästä nimestäkin voi jo päätellä ton heti. Mutta katsotaan eteenpäin. Kuvagenerointia, joo. Sitten tämä aloituskehotteet, tämä on itse asiassa aika kiva, koska tämä auttaa tavallaan siinä niin kuin alkuun pääsemisessä. Ja mun mielestä niin kuin tyypillisesti joku 3 vaikka aloituskehotetta auttaa, niin kuin, että vähän, että mitä mä voisin siltä kysyä. Niin semmoiset niin kuin esimerkkikehotteet, niitä voi tähän antaa. Ja sitten kun mä tästä klikkaan, tämä nyt on tehty tähän eri käyttötarkoitukseen, mutta mä pystyn sitten niin kuin syöttämään sille kysymyksiä ja se sitten vastailee mulle, niin tässäkin, että mä aloitin niin kuin ilman, että mä annoin mitään kontekstia, niin mä voisin jatkaa tavallaan sitä keskustelua tässä. Ja täällä on sitten tämä toiminnot, eli tässä mennään sitten tänne Copilot Studion puolelle, missä sitten voidaan määrittää sille agentille vaikka erilaisia toiminnallisuuksia, että esimerkiksi kun sen kanssa on chattailtu, niin se pystyy lähettämään vaikka sähköpostiviestejä tai niin päin, että sähköpostiviesti saapuu, niin sitten se Copilot tavallaan nämä kyvykkyydet analysoida tämmöistä luonnollista kieltä, voi analysoida niitä sähköposteja, tarvittaessa voi tehdä niin kuin itsenäisiä päätöksiä periaatteessa ja lähteä sitten liikkumaan sillä prosessissa eteenpäin, eli siinä yhdistyy tämmöinen niin kuin perinteinen ohjelmistoautomaatio, mutta luonnollisen kielen kyvykkyys analysoida tietoja ilman, että sun tarvii niin tarkasti niin kuin määrittää se, että tyypillisesti ohjelmistoautomaatiossa on niin, että jos vaikka halutaan jotakin laskulta poimia tietoja tai jostain sähköpostista poimia jotakin spesifiä tietoa, niin ilman tätä tekoälyä sun pitää tosi tarkkaan määrittää, että vaikka missä kentässä, minkälainen numeromäärä sieltä tulee, että se on niin kuin tosi tarkkaa se määrittäminen versus sitten tällä mä voin vaan antaa semmoisen niin kuin käskyn periaatteessa, että voitko analysoida tietoa. Ja se sitten tuottaa sen vastauksen sen pohjalta. Mutta perusideologia siis tämä, eli määritetään, painetaan tuosta, katsotaan eteenpäin. Onko täällä joku vielä joka häikkää täällä? Painetaan tuolta ruksilla kiinni, kokeillaan uudestaan, luo agentti. Otetaan vaikka tuo kehotevalmentaja tuohon. Näin, nyt näkyy tämä luo-nappula, niin tätä kun painaa luo, niin se luo sen agentin, asiakaspalveluavustajan, suomenkielinen termi tuohon. Ja sitten tästä löytyy tämmöinen nettiosoite, mitä kautta sitä voi käyttää. Se näkyy myös täällä niin kuin valikossa, eli jos mä painan tästä siirry, niin täällä nyt näkyy sitten yläpalkissa mulla tämä niin kuin spesifi valmentaja, avustaja. Ja sitten mä voisin kysyä täältä just vaikka, että näytä 3 hyvää kehoteesimerkkiä, koska tämä on räätälöity ohjeineen. Ja siinä oli vielä itse asiassa ohjeessa, että kysyy vielä hieman niin kuin tarkemmin, niin mä kysyn vaikka tähän, että työskentelen HR-päällikkönä. Mitkä voisi olla hyviä kehotteita minun arkikäyttööni, vaikka näin. Onko sulla joku tietty lähdekonteksti, odotuksia? Ei ole juuri nyt. Anna jotain yleisiä esimerkkejä. Tässä huomataan, kuinka niin orjallisesti se noudattaa sit niitä ohjeita. Että se kyselee oikeasti niitä kysymyksiä ennen kuin se antaa vastauksia. Mutta katsotaan, mitä täältä tulee. Eli täällä on rekrytointiin
liittyvä kehoteesimerkki. Luo työpaikkailmoitus, konteksti, lähde, odotukset. Eli se noudattaa niin kuin siellä ohjeissa olevia informaatioita, ja nämä vastausten laatuhan paranee ihan merkittävästi tällä, koska sä oot antanut niin tarkat ohjeet, ja silloin se ei mene siihen, että jos sulla on tämmöinen yleisgeneerinen aika usein jopa miettiä tavallaan sitä, että mitä kaikkia informaatiota mä siihen annan, jotta mä saan tarpeeksi hyvät vastaukset, niin nyt kun ne on kertaluontoisesti annettu ohjeisiin, linkitetty vaikka lähdemateriaaleihin, niin se on nyt mun tämmöinen ohjeistettu avustaja. Tähän tämä on vahvasti menossa. Luodaan sitten näitä erilaisia agentteja eri tarkoituksiin. Rekrytointiin hyvä. Täälläkin taas niin kuin noudatetaan sitä hyvän kehoterungon rakennetta, eli tavoite, konteksti, lähde, odotukset, työntekijöiden kehittämiseen liittyvä kehote, sisäiseen viestintään. Tosi hyvä. Ja mun esimerkissähän mä pyysin 3 kehoteesimerkkiä, sieltä tuli 3 kehoteesimerkkiä. Mistä näitä agentteja sitten niin hallitaan ja kurkataan lyhyesti tuonne Copilot Studion puolelle vielä, niin tämä oli itse asiassa vähän tälleen niin kuin monimutkainen jopa löytää, mutta täällä kun mennään luo agenttipainikkeella luomaan agentteja, niin täällä on tämmöinen omat asiakaspalvelijat välilehti, niin täällä näkyy sitten omat agentit, muun muassa tämä, minkä mä äsken loin. Täällä on tämä jakonappulaki, voi ottaa kantaa siihen, että miten näitä pääsee käyttämään, ja ne, keillä on tämä lisenssi, Copilot maksettu lisenssi käytössä, niin pystyy näitä sitten käyttämään. Ja tyypillisesti sitten, jos näitä jaetaan koko organisaation tasolle, niin se pohjautuu esimerkiksi kulutukseen, tämmöisen pay-as-you-go-tyyliseen käyttöön sitten. Se niin kuin laskutus siihen liittyen, varsinkaan jos ei hommata niitä Copilot-lisenssejä kaikille. Mutta mennään sitten tätä kynänkuvasta, eli täällä pääsee niin kuin hallinnoimaan tätä. Kurkataan vielä lyhyesti tuonne Copilot Studioon. No niin, mulla on nyt tässä Copilot Studio auki, eli toimii osoitteessa copilotstudio.microsoft.com. Pystyy käyttämään tosiaan nämä, keillä on tämä Copilot-lisenssi muun muassa käytössä. Täällä on tämä luo-välilehti, täällä on erilaisia agenttimalleja, ehkä tyypillisempiä niin kuin organisaatiotasolla on vaikkapa talouspalveluihin liittyviä agentteja, annetaan spesifit ohjeet, tietolähteet, tarvittaisiin niin kuin toiminnallisuuksia, sinne kytketään mukaan vaikka integraatioita eri järjestelmiin, on IT-tukipalvelua, sitten on sitä esimerkiksi niin kuin HR-tyylinen asiakaspalveluun, palvelupyyntöjen hallinta, tässä on niin kuin ehkä tyypillisempiä, mutta plussasta luodaan uusi agentti. Samanlainen tämä käyttömääritys tässä on, että voi antaa tähän joko niin kuin suoraa tekstiohjetta, itse tykkään mennä tänne määritä välilehelle, koska täällä voi antaa sitten just kuvausohjeet, aloituskehotteet, tietämyksen, ja tämä oli itse asiassa vähän hassu, että tässä ei nyt näy vielä täällä sitä, että mistä ne toiminnot määritetään, niin mä menen tästä pykälän taaksepäin, katson oliko mulla joku valmiiksi luotu tänne. Näin, nyt aukesi täältä tämä taloushallinnon agentti, niin täällä muuten näkyy nyt niin kuin samat, eli on tavallaan tietolähteet, täällä on tämmöinen lisää tietoartikkeli, niin voi olla julkisia verkkosivustoja tai sitten vaikka SharePointista, eli Teamsista, tai ladata tähän tietolähdemateriaalia, mistä se kaivaa ne vastaukset. Sitten on tavallaan niin kuin se kuvaus, eli voidaan antaa ja ne ohjeet sille agentille. Sitten täällä on tämä käynnistimet, eli niin kuin mitkä tapahtumat vaikka käynnistää sen agentin niin kuin toiminnallisuuden. Niin kurkataan hieman näitä, että se voi olla vaikka aikatauluperusteinen tai että kun uusi Forms-lomakevastaus saapuu, kun SharePoint-luetteloon luodaan uusi kohde, taitaa olla, että kun niin kuin tiedosto luodaan SharePoint eli Teams-kansioon, OneDriveen luodaan uusi tiedosto, uusi Teams-viesti tulee, tai Planner-tehtävä on merkitty valmiiksi, eli erilaiset sähköpostiviesti saapuu, erilaiset tavallaan niin kuin
esimerkiksi just niin Office-ympäristössä tapahtuvat toiminnallisuudet voi käynnistää sitten sen agentin. Ja täällä oli nyt sitten tuo toiminnot, eli se piti ensin pitää julkaista täällä se agentti ennen kuin päästään tänne määrittämään nämä toiminnot, eli täällä on tämä toiminto. Eli jos se kykenee vaikka just analysoimaan tietoa ynnä muuta, niin sen voi laittaa myös vaikka päivittämään Exceliin tietoja ja niin edespäin. Täällä on sitten erilaisia niin kuin toiminnallisuuksia myös mahdollista hyödyntää. Ja tässä niin kuin lyhykäisyydessä mä teen todennäköisesti tästä studiosta vielä niin kuin laajemman videon, mutta vähän et aukeeta, että mitä nämä agentit tarkoittaa, miten näitä luodaan, mitä tämä Copilot Studio tarkoittaa. Ja täällä on sitten mahdollista näitä määrittää ja jakaa ja niin edespäin. Se luodaan yleensä niin kuin johonkin spesifiin tarkoitukseen. Kannattaa näitä miettiä niin kuin olemassa oleviin prosesseihin, sillä voi olla myyntiin, markkinointiin, HR:ään, talouteen, asiakaspalveluun, miksei vaikka niin kuin johtoryhmätyöskentelyyn. Itse asiassa justiin sparrailen yhtä asiakasta tämmöiseen niin kuin dokumentointikäytänteisiin liittyvää tämmöistä niin kuin kustomoitua agenttia, annetaan sinne vähän ohjeita, esimerkkejä, niin se on räätälöity siihen spesifiin tarkoitukseen, niin silloin ei tarvitse niin kauheasti miettiä niitä kehoterunkoja, kun ne ohjeet on ennalta määritetty sinne taustalle. Mutta tämmöinen video meni vähän yli 10 minuuttia, yritin tiivistää lyhyen aikaan ja kannattaa ehdottomasti lähteä harjoittelemaan tätä kustomoitujen agenttien luomista. Tämä luontikokemus on tosi helppo, mutta sitten kun puhutaan niin kuin tiimi- ja organisaation tason agenteista, niin suosittelen tekemään täällä niin kuin Copilot Studion kautta ensinnäkin katsomaan hinnoittelun tähän liittyen, se ei ole niin yksioikoista, ja ylipäätänsä niin kuin tätä kautta kun luo, niin tulee se hallintamalli sitten näille agenteille läpikäytyä myös. Ja sitten nämä niin kuin Copilot Chatin kautta luodut agentit, ne voi olla just semmoisia henkilökohtaisia, vaikka tietyn tyylisiä kirjoitus- ja dokumentointi tavallaan agentteja, jossa on rajattu vaikka spesifit tietolähteet.